Ensimmäinen tehdään P. Näin. Siinä noin. Joo. Sitten keskeltä tehdään jalkoveli. Noin. Sitten aletaan täältä nurkasta tekemään käsi. Tänne lähelle vyötäröä. Ja eikä meinaa kärki pelata. Ei meinaa kärki pelata. Sitten tuohon. Noin, lopetetaan, jotta jää ehjäksi. Onko hyvät valot? Taas toinen lähtee taas tuolta nurkasta. Vähän tuli mukaan. Ja taas tuohon lähelle vyötäröä. Näkyykö se Terhi nyt? Näkyy. Joo, näkyy. Ja taas tuo. Sitten ruvetaan nirjauttelemaan. Ensiksi pää tuosta. Noin. Sitten jalat. Noin. Sitten otetaan hartia ja käsi. No, onpas vähän pehmoista nahkaa meinaa katki. Ja sitten katsotaan mitä sauma jäämään. Oli vähän pippeli. Näin saatiin äijä tehty.